Moi. Nyt se sitten on käynnissä, presidentin ennakkoäänestys. Varsinainen äänestyspäivähän on tammikuun 28. päivä. Tulevalta presidentiltä minä odotan ja pidän tärkeänä, että arvot perustuvat tasa-arvoisuuteen. Tasa-arvoisuuden lisäksi pidän tärkeänä, että presidentti arvojohtajana pyrkii kaikin tavoin ehkäisemään syrjäytymistä. Syrjäytymisen ehkäiseminen on niin globaalisti kuin meille täällä Suomessa paras tae turvallisuudesta. Siksi Merja on minun ehdokkaani. Merja kainuulaisena ymmärtää myös Suomen eri alueiden tasa-arvoisen kehittämisen. Oli kyseessä sitten sosiaali- ja terveyspalvelut, elinkeinoelämä tai ihmisten mahdollisuus kouluttautua. Merja myös ymmärtää meitä satakuntalaisia ja arvostaa sitä, että olemme virkeä ja elinvoimainen ruokamaakunta. Ruoan omavaraisuus ja ruokaturvallisuus on meille suomalaisille tärkeää, sillä omavaraisuus turvaa myös kriisiolosuhteissa suomalaisille leivän pöytää. Minä äänestän Merjaa. Merjan numero on 2. Äänestä sinäkin.